Auta asiakkaasi onnistumaan työnhaussa taitevalmennuksen avulla. Taite on kannustava työnhakuvalmennus työnhakijoille, joka vahvistaa työn hakemiseen tarvittavia taitoja ja motivaatiota. Taite toteutetaan vertaisryhmässä. Se on tutkitusti vaikuttava menetelmä. Kun työnhakijat osallistuvat taitevalmennukseen, heillä on merkittävästi paremmat mahdollisuudet työllistyä, koska heidän työnhakutaitonsa kehittyvät, he harjoittelevat aktiivisesti työnhakutilanteita. Heidän itseluottamuksensa työnhakijoina vahvistuu. He saavat vertaisryhmältä tukea työnhaussa. Ja he löytävät keinoja ylittää työnhakuun liittyviä esteitä ja vastoinkäymisiä. Innostavilla ja ammattitaitoisilla taiteohjaajilla on keskeinen rooli valmennuksen onnistumisessa. Taiteohjaajakoulutuksessa opit menetelmän käytön ja ohjaat taitevalmennusryhmän yhdessä ohjaajaparisi kanssa. Taite. Tule ohjaajakoulutukseen.